No niin. Nyt sit pelataan Counteria koko päivä. Ei oo porukat kotona, niin voi reenata koko päivä. Oho. Sieltä lähti Hedulla jo. Vitun nyypät. Tarvit tulla mulle uhoamaan. Saatte silmäänne saman tien niinku huomasitte. Saatana. Siihen vähän merkkiä, että nahkis on käynyt paikalla. Ja sieltä lähtee. Vittu, ei osu saatana. Noilla on varmaan kotmonevit. Nyt lähtee. No niin, Hedu. Joo. No niin, nyt on interpikku alla. Rateja vois vähän nostaa vielä. Noin. Nyt osuu päähän. Ei perkele, jos se nyt saatana. Vähän se Jolon pelaa. Jolo tulee mun kanssa publikille ounaan nyt. Joo. No niin, nyt se tulee RVC. Moi! Moro. Mennään ounaan. Jää! Mennään Jolanille, mulla on se passu, tiedätkö sitä? Joo, kun mä oon top 20 pelaaja. Joo, mennään. No niin. Ai. Heti sai headshoti. Haha. Siellä lähti Daimeri. Haha. Ja Tito. Ai, nyt tuli mua silmään. Ai, suokin. Ai. Hyvä. Jätkellä on vähän paskat fragit. No en mä voi mitään, kun mulla on kuumetta, niin en mä osu. Älä selitä. Nyt saatana sit 2-on-2 vittu. Vähän alkulämpöä haettu, niin nyt haet. Joo, otetaan evokkei vastaan. Joo, evokit on ihan huonoja. Joo. Tiko ja Daimeri pelaa. No ei se mitään, ne on ihan paskoja. Niin on, on ihan paskoja. No niin, nyt servulle. Miten se jää teille? Ja sä oot siellä jo. Ai nyt. Mäkin tuli. Ai, sä ammut sinne siellä päähän. Joo, ihan paskoja. Ammu niitä päähän molempia heti ekoilla sarjoilla. Joo, mä pistän vähän interppiä ja ratee kohdalleen, niin kyllä mä sit osun kanssa. Joo. Näytäs nyt, kun sä tapat ne. Joo, mä kokeilen. No nyt ne kamppii jossain. No niin, siellä, ammutaan. Tapa. No niin, nyt osu. Tiko kuoli ja Daimeri. Ai. Molemmat kuoli. Joo, molemmat kuoli. Ei mulla on kyllä hyviä. Latterin ykköspaikka kohta meillä. Jee. Mulla on jämmästää. No nyt se taas menee. No niin. Oli hyvä matsi. Voitettiin 40-0. Tulee varmaan 500 pistettä. Ei tukku joku 83,45,032,7. No ihan sama, mut voitettiin evokit. Me ollaan parhaita. No en mä nyt tiedä. Ne oli ihan paskoja, ei voi sanoa, että on hyvä, jos voittaa tommoset paskat. Ei ne paskoja oo. Ai, mä oon täällä DNAlla harjoittelemassa, mut tulee silmää koko ajan. Joo, ei se mitään, me ollaan silti hyviä, vaikka ei pärjätäkään DNAlla. Voi vittu, on siinäkin saatana vittu pillu perkele, saatana vittu, ei saa nauraa vittu, saatana pillu, saatana lyytinen vittu, kuumeperse vittu, paraneperse vittu, mitä vittu, en mä vittu.
Kupa lepokake, kuka.